tervetuloa Lappila Samenhovin saliliittoon. Ja tervetuloa tänne Lappilisen eli RSH, sanotaan. Ja täällä on tämmönen pieni tarkistelu ja sitten tulee meidän presenttiilta elokuvayhtiöltä tulee sitten elokuva. Varmaan joku päivä. Okei. Joten mennään. Täällä on meidän kaavio, jossa tulee. Pystyy sitten katsomaan mitä näyttää ja päin. Mutta eiköhän aloiteta. Täällä on tällaisia varaseiniä, mikä pistetään, jos tulee hevosella ja tuohon. Niin, se on alkaa rakentaa yhtä. Mutta mennään ensimmäisen hevosen pari. Tässä on Björn. Sen isä on Brau ja Emma on Elisa. Se on syntynyt 2005 ja se on nyt 10. Mutta edelleenkin aika villi. Niin poikaa, eikö niin? Joo. Pikkusetään käpylän. Jatka Paulia. Ja mennään talliin. Tässä on tämmönen matto, josta voi sitten pyyhkiä jalat ihmiset. Hevoset tänne hirveän kunnolla sitä osaa. Mutta kuten nyt vaikka tuolla Björnin karsina tuossa. Ja tuossa ylhäällä katson tulos. Mutta täällä. No, tätä hevosen tuli aika vasta meille. Että sillä nyt ei vasta varsinaisesti nimeä. Mutta toi Autumnblood on yleensä Aatu tai sitten tuohon Nikoleoden eli Niko. Mutta Niko on aika. No. Ja tässä oli muuten tää autumnilista. Tuossa on naru ja tommonen hevos. Tämä seuraava hevonen ei ole varsinaisesti slice, mutta se on mä pysyn kaukana susta. Ja se on kiltti. Kiltin pikku. Se on horpoika. Se on huomioon tai sydämensä rikkonut, koska elämä on ollut vaikeaa, mutta muuten se on ihan kiipiä poika. Ja aika kiltti. Silleen, katsotaan. Tästä tuo on toi AS-puolon pihalla. Aki ei jaksaamarassa kaikkea tommoja. Tässä on Jadvin. Tämän tietoja ei tiedä, koska se on ollut väkivaltahevonen ja ongelmahevonen. Mutta tässä on Jadvin. Isän nimi on Lovelstar, en tiedä miksi. Ja sitten emän nimi on White on Dream. Se on syntynyt nyt 2010, se on 5-vuotias tamma. Tämän tietoa ei tiedetä. Tässä on ihan topsidin, eli topin. Se on tamma. Se näyttää vähän ruunalta. White Angel, Lipit-tamma. Tämä on siis Gladys-tamma. Tämä on Gladys-talle ruuna ja tämä on tuo apua. Mä en muista ton Niken. Night Havikin. Eli Night Havikin. Tämä on White Angel, minun koulutammani. Isän nimi on White Pure ja emän nimi on White Angelica. Dreamwing on tuolla pihalla. Mutta sen isä on Daydream. Spacing. Ja se on nyt 15-vuotias. Tässä on noita Gladysalle ruunan ja Gladysalle tamman varsat. Lysteriksi.
Ja nyt voitais mennä katsomaan sitä. Täällä on satuloikaa hiottuvasta ja nyt sitten pari riimuakin. Pari riimua. Joo. Mä sotken täällä joka paikan, kun mä kuvaan videota. Apua! Noin. Noin. Täällä on meidän laite. Vähän sellainen paikka, mutta kuitenkin. Tässä on se Dreamwing. Tuolla on Ice Blood. Ja sitten on yksi varsa. Mindmandy. Sillä on puut jalassa, mutta sitä ei. Sitten tuolla on oota. Tuossa on Winterlake tai Topside, eli Topiksi. Assaultic varsa, mutta Mustangi varsa se on kylläkin. Sitten täällä on kenttä ja Maneesin kohdalla nyt toi vierotuslaite. Tällaista paikkaa ja tuolla näkyy noin 2 ruusua tossa. Noin, ja se on tämä. Tuolla on tämmönen palkintojen jakojuttu. Ja tuolla meidän koira. Tällainen on. Tää oli yläilmasta vastuna. Kiitos tästä kun katsoit.